Onko se kanttuvei vai nukkuuksi vaan? Mistä minä tietäisin? En oo ihmisiä ennen huumannut. Kanttuvei se on. Oot sä varma? Kyllä se on kanttuvei. No otetaan Rontti sit kantoon. Hei, oota! Sillähän pitää hakea passi hammasharja. Mitä se hammasharja? Se on Kasper ja Jaakko tässä. No mihinkä toi Terova viette? Minä Teron poikkaan reissulle. No, sehän kuulostaa mukavalle. Uottakeipas mieteen teille ruisleipäset mukkaa. Onko teillä nyt varmasti kaikilla tarpeeksi lämmintä vielä? On. Hyvä. Uottakee. Onko päivä enää ihanan alkaa? Onko ihanampaa aamua kuin tää? Silmät aukaiset, ulos vilkaiset, nousemista tahdot pitkittää. Toi paska ei toiminut intissä, eikä se toimi siviilissäkään. Mulla on keino, mikä toimii varmasti. Kappaneessa, herätys! Alokas Lutti. Tilanne on seuraava. Tässä on sinun passi, rahapussi ja hammasharja. Hammasharja voit pitää. Tässä on minun ja Kasperin lompakot, passit ja kännykät. Missä mun kännykkä on? Se jäi Suomeen. Suomeen? Missä me ollaan, jos me ei olla kerta Suomessa? Saksassa! Miljardivissä! Tehtävänanto oli kesken. Tuli kirjekuoren ja postitaan se Italiassa Vignolla. Italiassa? Hei äijät, mitä tää nyt on? Tää on sun miehistymisriitti. Sun pitää päästä yli, kato siitä sun ämmästä. Ämmästä? En mä haluu, mä rakastan vielä Minnaa. Hei, se akka jätti sut yli vuosi sitten. Vuosi? 350 päivää ja reilusti tunteja päälle. Kukaan niitä muistelee. Hei, nyt on aika laittaa uusi levy soimaan tohon sun elämä soittorasiaa. Ei mitään tollaista mainstream lällylälly paskaa, vaan kunnon vaihtoehto rockia. En mä jatkat mihinkään Italiaan lähe. Hei, sulla on kaksi vaihtoehtoa. Joko jää tänne yksi rahattomana ilman passia, tai lähet mun ja Kasperin kanssa Italiaan. Jätkät hei, come on! Vasto! Asetu! Aloitamme polkupyörän marssi kohti Italiaa. Liikkeelle, mars!
Rasvataanko sutkin, Kasperi? Ei, kiitos. Tero nyt ainakin rasvat. Mitä hipskattia se, josko teet? Jää se hanurikin rasvata. Kerran Intissä rasvasin koko joukkueen hanurit. Vaseliinille. Mitä? Olin kato pitkällä polkupyörämarssilla lääkintämiehenä. Eikä tullut hiertumia. Tarkistin nimittäin reissun jälkeen jokaisen alokkaan ihan itse. Ei hitto, josko sä oot ihan sekaas. Mies, vaseliini pois! Omaapaa rypäris. Noniin, jatketaan. Hei, äijät oikeesti. Mä just pääsin tänne. Etenemisvauhti on SA Int testattu. 45 minuuttia polkemista ja 15 minuuttia lepoa. Nyt lähetään. No olisitte sentään ladannut ton mun pyörä akuu. No ei se käy, kato. Susta pitää siivuttaa muutama pekonisiipale pois. Että Italian mammaluttinen on sit tyytyväinen häyön. Mikä mammaluttinen? Kasper! Mikä mammaluttinen? Jätkis oikeesti! Tero saksalaista olutta. Vettä! Vettä! Mitä? Puhu niin, että kuuluu tykki tulee yli. Vettä! Ei Euroopassa kannata vettä juoda. Olut on paljon halvempaa. Miksi mä oon roudannut näitä täällä näin? Mä luulen, että täällä on huomia kamoja. Ota Tero peltipirtely. Huomenna on kevyempi reppu. Jätkät hei, mikä tää Italian juttu oikein on? Sä menet Tero siellä kuule naimisiin. Me ilmoitettiin sut Italian ensitreffit alttarilla ohjelma. Niin, ja sut kuule valittiin 1000 ihmisen joukosta. Sä oot stara jo syntyessä, nyt sun enää tarvitsee nousta lavalle. No en oo kyllä menossa naimisiin. Sitä paitsi mulla ja Minnalla on harkinta-aika keski. Mikä helvetti harkinta-aika? Tehän ero sitten jo pitkä aika sitten. No ei, se oo kuule kiveen kirjoitettu. Sitä paitsi ollaan lähennyt. Mä oon käynyt ulkoiluttaa sen koiraa 2 kertaa. Tei sä et voi tajuta, että se ämmä ei palaa sun elämää. Mikä siinä voi olla niin vaikeeta tajuta, hä? Että se ei oo tulossa takaisin. Tajua nytte. Ja sehän on yleinen jakorasia. No eikä ole. No onpas. Mä kerron yksikin nimi. No siinä bändissä, missä Kasper on roadarina ja varakitaristina, niin siellä pitkähiuksinen laulaja. Kasper. Miks et sä oo kertonut? No jäpäät sanoo, että ne potkii bändistä pois, jos rupee sulle kertomaan. Minä en oo sitä pannu, mutta minkä sille mahtaa, kun sun vanha muikkeli pyörii sillä bändärinä, niin ne on kumminkin rock'n'roll kukkoja. Koko bändi. Koko bändi? Ja Valomies Johnson, se on semmonen härkäjätkä. Valomies Johnson. Eiköhän tää jätkät ollu sitten tässä. Tero hei, tuu sieltä takaisin. Naisia menee ja tulee ku plektran kieliä. Rock'n'roll on ikuista.
Ihan Tero oma vika. Ei pitäisi kysyä semmoisia kysymyksiä, mistä tietää, että itselle tulee paha mieltä. Tero se etiä, mitä muu siihen pinnan kiireisenä pitää. Kyllä tästä ihan tiukka styke saa aikaiseksi. Ei ehkä niinku mikään semmonen radiosoittohitti, mutta kyllä joku kakkosraita levylle olisi ehkä kova. No, vaikka mun kosinta meni miten meni, niin oot siellä Kasper paskempi muusikkona kuin minä aviomiehenä. Sä et ikinä päässyt naimisiin. Sä sait pakit kosinta vaiheessa, jos et sä tuu muistamaan. No muistan. Mut mä sentään kosin. Toi ei koskaan tehnyt yhtään biisiä. No hei, tää ei oo ehkä niin helppoa, miltä tää kuulostaa. No se kyllä kuulostaa ihan paskalta. Tää on punkki ja tän pitääkin kuulostaa paskalta, pässit. Minkä ei pidä kuulostaa noin paskalta? Etkä te kyllä tajua mistään mitään. Kyllä se kuulee on semmonen homma, että minä purjehin onnelliseen avioliiton satamaan ennen kuin sinä saat levytyssopimuksen. Toi on miehen puhetta. Tota me tultiin tänne reissulle hakemaan miehistä yhteyttä. Ja sitä, että viimein löydettäis ne sun munat. No, missä ne on? Missä ne on? Missä ne on? Apeeta! Äikää käydä nukkumaan. Huomenna on pitkä haikki. Haikki? Joo, komppaniassa hiljaisuus! On noin toimi. Tää on sun retriittireissu. Täällä on tarkoitus löytää sun sisäinen lava karis. Et ei muuta kuin askelta toisen eteen vaan. Niin, ja meidän pitää löytää sun munat. Missä ne on? Missä ne on? Missä? Ei, munatkin pitää. Mauricio. Ciao. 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 Rock and roll, man. Yeah, man. Ha. Ciao. Chipline? Joo. Mun kaveri suunnittelee näitä. Ne on tosi turvallisen näköisellä. Kyllä se pystyt, anna mennä vaan. Ready to jump. Jump? Yeah, man. No! No! Jump the bridge! No! Ne hyppäs! Miksi kovaa kolle? Ja varjo aukesi. Miten niin aukesi? Tää oli ihan hazardi juttu, mun yks venäläinen armeijakaveri tästä kertoo. Mut nyt päästään viettää niitä polttareita.
the top. Kasper! Mitä? Tykkäät sä tästä? No mikäs tässä on tykätessä? Älä säkin, Jaakko, rupee niitä Teron rakkauspaskaa jauhaa mulle. Nyt on mies ja nauti showsta. No hyvihän toi venyy, mutta onhan tää nyt outo. No tässä ei oo mitään outoa, etkö sä iso mies ennen strippausta näe? No en varsinaisesti, mut välillä upseerikerho pikkujoulussa on ihan samanlainen meininki. What is wrong then? Lee, I'm a broken man. A year ago, I proposed to my girlfriend in public. And she said no. And just walk away. Just walk away. And then my friends take me to this trip to go to Italy and get married in some TV show. I'm not sure I can do it. I don't know even if I'm ready or what's happening. That's the story. Dorota! No čo robíš? Čo sa išpitol chudákovi? Čo máš robiť? Máš zarábať prachy, máš tancovať, za čo ťa platím? Nejakými žebrakmi? Alebo chudákmi? Ledžerko! Get out! Hey, Ledžerko, or... Or what? A ty pocovnou, to si vybavíme, Dorota! To si vybavíme, pocovnou! Poďme! Čo si o sobě myslíš? Čo si o sobě myslíš? Balej! Balej! Or I will end you! Nobody has ever done something like that for me. Nobody has ever done something but you did to me either. Teroa vielä kunnon rockerollia. Kaikki on sammunut. Ja kato mikä Pirkkokin sillä on täällä. No eiköhän nää polttarit ollut kuitenkin tässä. We'll be right back.
Kibello! Kibello! Mitä? Missä mä you haluan? Made it! Tero! Tero! Mano, aspetta, aspetta, tutto a posto, Tero, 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 yes, sì, Tero, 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 bello, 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 Tero, bello, everything, all the legal stuff has been done, we are ready to go, we are ready to go, yes, ragazzi, andiamo, vai, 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 yes, perfect, Tero, yes, yes, let's go, yes, we are gonna make such a good Italian TV. Että sitten oikein kohta puhuakaan. Se on sun oma puku. Äiti santo mukka. Sua vaan jännittää illa show, rock and roll man. En mä haluu tätä. Mä oon ajastunut Dorotaa. Höpö höpö, etä sä edes tunne sitä Dorotaa. Nyt mennään kattoo minkälainen pirkko siellä on tarjolla. En mä haluu. Hai, I want to cancel this. Tero, no! My Finnish hero, what are you talking about? You're getting married tonight. The true love is waiting for you, Tero. Yes. No, I want to cancel it. No, crazy, matto, no. Guarda. 100 tonnia. Sì, Tero, 1,50. Sì, ci vediamo, bello. Ei tää Tero niin paha ole. Paha? Miten niin tää mukaan ei oo paha? Tässä on pykälä, että 1,5 vuoden jälkeen voi ottaa ero. Sotilaallisella tarkkuudella tehty sopimus, vesileimä ja kaikki. 100 000 sopimus sakko. Kiitti jätkät! Kiitti ihan sikana! Mitä se siellä rupee keuhkoomaan? Ainahan se on halunnut naimisiin. Rock and roll. Si pella. Gratsi, gratsi. Doesn't marry that man, you're deep shit! Deep shit! Mä hoin. Mi dichiaro marito e marito. Meillä on Suomessa sanonta. Sä et poika istualtas pole kotiin. What? Sitten näet. Helkama pyörä on polkupyörä. Entinen ritsaan lälläripyörä. Kaunotartana katsastan. Kurilla kun ratlastaan. Helkama pyörä on polkupyörä. Entinen ritsaan lälläripyörä. Kaunotartana katsastaan.
and where is your bride? I mean, wife or husband? Well, he really can't sit right now. Maybe I was too rough for him. But I'll meet him later. Jätkät, ette ikinä usko. Mitä tapahtuu? Mulle tarjottiin Sinkun levytyssopimusta. Et oo tosissas. Totta se on. Niin täällä lukee. Mikä levyyhtiö? Onko tunnettu? Tää on tullut Rähinä Records nimisestä paikasta. Rähinä Records. Onko aina siellähän selvillä tosta sun kamasta? Se on kuitenkin aika marginaali juttu. Ai niinku alokaskauden hommia. Hmm. Sä et kyllä tajua Jaakko musiikista mitään, ettekä tekää. Mutta Rähinä Records tajua. Se kuulostaakin ihan punkin kodilta. Rähinä Helsingin kaduilla! Rähinä Punkaharjulla! Rähinä Kasperin sydämessä! Ainakaan se ei kuulosta miltään Suomi Rap -iskelmä levyyhtiö paskalta. Mihin se nyt? Rähinä studioille nauhoittaa. Mua kutsuu isot stakit. Do you know that this song was like really terrible? Biskit? Käy täällä, käy, ole hyvä. Punkki ei oo kuollu! Punkki ei oo kuollu! Punkki onkin kuollu! Poltetaan kitarat, poltetaan kitarat!